Ja VIP-puolella odotukset ovat korkealla, siitäkin huolimatta, että keräystili on vielä 22 € miinuksella. Tuskin on pitkään, koska täällä on tamperelainen toisinajattelija Matti Näsä. Onko lahjoituksia tullut? No ei oo tullut. Tuossa nyt justiin äsken soitti, oliko Idea kai Kaija ja oliko siellä Heikkikin, niin ei niillä mitään rahaa. Nämä on ihan persaukisia. Tää on rahamiesten homma, ei tänne kannata persaukisten soitella. Nyt siellä soittaa punainen kokeile. Halo, ja Näsällä Matti puhelimessa. Moro! Moro! Kuka siellä on? Täällä on Teppo! Ja Matista ja Teposta. Ei, kun täällä on sun veljes Teppo! Moro! Mikä jätkä? Moro! Mä luin Facebookia, että sä oot jossain keräyksessä nyt vai? No täällä mä keräilen itteeni Ylellä, joo. Kuule! No? Mä haluan lahjoittaa sinne keräykseen. Älä viitti, noniin. Noniin, minkä saista summaa? Tämmönen! 1200 S-lana, 79. Alkuperäisväri, homeen keltainen, alkuperäisosat kaikki, alkuperäiset öljyt, alkuperäiset renkaat, kaikki alkuperäistä. Onko sä saanut käyntiin se? Ei, mä nyt oon sitä saanut, mutta kyllä se lähtee kun palmun alta, lähteehän se tönäämälläkin palmun alta. Teppo, me ei voida täällä ottaa tavaraa valitettavasti vastaan. Ja mitä myytte siellä? Mitä? Myy sä Kuustoselle vaikka. Otat 50 itsellesi ja laitat vähän keräykseen ja 1800 mulle. Mä justiin sanoin, että tää ei oo mitään persaukisten hommaa. Mitä sä tänne soittelet? No mutta lainaa vaikka sitten Kuustoselta. Sehän siinä lainaa jo Östermalmillekin. Mä pystyn pistämään 10, mutta sitten mulla on jo 32 miinuksella. Että Noniin. Kiitoksia soitosta, Teppo. Sehän on rahamies. Kuule, Mikko. Niin. Kun lähdet ajeleen kotioppäin, niin piipahdappas Hervannan kautta. Tuo pullat mukana, seks niin? Ilman muuta. Joo. Noniin. Mä otan Matin mukaan. Moro! Älä sitä mukaan ota. Moro! Moro! Ei, kun älä, kun vielä, ei, Kiitos. vielä opetella. Täällä on paljon asioita vielä. Kiitos.